Joo, noin rämähti roskiksen kansi kiinni. Perjantai-pizza tai lauantai-pizza syöty ja nyt on sunnuntai. Suunnittelen menemäni tonne Levelin kuntosalille Ski-Erg, tämmöstä hiihtolaitetta käyttämään. En tiedä, tuliko pitkä lenkki vai tuleeko tota keskipitkä. Se on parisen kilsaa sinne tota hölköteltävää toi takareisi. Kyllä siinä on joku vaiva siinä sen polven lisäksi, niin laitan juoksun tässä vaiheessa tota estää. Vähän tullut hiihdetty, niin mä ajattelin, että toi hiihtolaite voisi olla semmonen, että jaksaisi käsistä löytyisi puhtia sopivasti. Jaksaisi sen tunnin vähän reilu sitä käyttää. Eilen kävin salilla, tein 10 minuuttia vähän testailin, niin yllättävän hyvä laite tuntui tää. Ski-Ergo, taitaa olla se merkki ja puhutaan myös niinku tämmöstä no, sisähiihtolaitteesta. Tää lunta tullu, niinku näkyy. Tähän kävi mielessä, että olisiko ne hiihtoladut sittenkin kohtalaisessa kunnossa. En tiedä. No en usko, että olisi tätä kuitenkaan latuja ajettu aamusta, sunnuntai-aamusta, niin parempi se haave, että olisi mennyt ladulle hiihtämään, niin se voi tätä päätös tehty ennen kuntosalille. Adidaksin kengät. Eilen meni avojalan tota ski-erkkiä, mutta ajattelin, että laitetaan noin jalakaan nuo tommoset tossut. Kymppi tuli täyteen. 1.02 meni aikaa. Tällä Ski-Ergolla. Tuli ihan lopussa vähän hiki, mutta tätä ei mitenkään kovin kova kuitenkaan. Tästä ostavia. Tuossa näkyy dataa vielä vähän enempi. Tunnissa 1.01 meni suunnilleen aikaan, niin kymppiin. 3.06 on se keskivauhti. Oliko se tälle muuta vielä? Joku käyrä, en tiedä mikä tuo on. Tähän saa tämmösen virtuaalisen vauhdittajan. Wattia ei mittaa.
Sitten tuli tommonen rykäsy tuli heitettyä. Ihan tota mukavaa, kun on vähän hiihtänyt, niin tota käsissä riittää puhtia. En tiedä, onko teknisesti oikeanlaista vai vääränlaista hiihtämistä, mutta kuitenkin. Onko jalat riittävän sopivan kaukana tästä? En tiedä. Mulla on tätä vitosella tämä. Tässä on tämä vastus. En tiedä, onko sopiva. Skihet laite noin muuten. Semmoset salitouhut levelillä. Sitä voi ehkä pitempäänkin jatkaa. Tunti tuli tehtyä. Tässä loppukirillä yritin saada sen 10 tunnissa, mutta ei auttanut. 30 per 500 niin kuin se keskivauhti suunnilleen. Sitten nostin 250, niin siinä rupesi jo hengästyttää. Sitten 245 ehkä kovimmillaan. En saanut kurottua, kun se oli 4800 meni puoleen tuntiin. En saanut kurottua sitten kiinni sitä. Olisi kymppi tullut tunnissa, mutta aina joku tavoite. Ja tuli vähän silleen reippailtua niin sanotusti. Kotia sitten hiihtoa katsomaan Falunin maailmankuppia. Sitten tätä jossain vaiheessa taas uusi video valmistuu. Morjestaa. Ainia 500 tilaajaa on kanavalla. Taisin mainita jo viime videossa, mutta kuitenkin mainitsin tässäkin. Kiitos tilaajille. Joo, ja onhan mulla semmonen blogikin. Olen pitänyt sitten vuodesta 2007. Siellä kerran viikossa nykyään sunnuntaisin päivittyy viikon treenit ja tunnelmat. Blogiakin voi käydä lueskelemassa, jos siltä tuntuu. Tosiaan pidän myös blogia.